Mutta tehoja pitäisi Alanteelta löytyä jossain vaiheessa. 1+1 ovat hänen tehopisteensä vasta, vaikka tällä kaudella vastuuta on tullut mukavasti. Hännikäinen seuraavassa paikassa 1-4. Aleksi Salonen maalintekijänä. Tällä kertaa Hännikäinen tarjoilee ja onpa namuttelua Jypillä, joka viimeistelee hurjalla prosentilla ja on ratkaisemassa peliä toisen erän lopussa. Aleksi Salonen kauden toinen maali, uran 4. täysosuma SM-liigassa. Pääsee ohjaamaan Hännikäisen syötön sisään ja lukemat ovat jo 1-4.